Tervetuloa tänne Ei köyhiä vastakkain mielenosoitukseen. Ihana nähdä keskellä kesää teitä täällä näin paljon. Lomasesonki parhaimmillaan Suomessa. Ja niin kuin me tiedetään, juhannuksen ja elokuun puolivälin välissä Suomessa ei juuri tapahdu mitään. Sen vuoksihan meillä päättäjät monesti tuppaa tekemään kivuliaimpia ratkaisuja juuri ennen loma-aikaa, juhannuksen alla ja ennen joulua. Tämä on tämä perinteinen. Mutta aivan mahtavaa, me ollaan täällä tänään pääkaupunkiseudun joukkovoiman järjestämässä mielenosoituksessa. Ja toivottavasti teillä kaikilla on tiedossa jo tässä vaiheessa, että syksyllä on tulossa myös valtakunnallinen seuraava joukkovoima mielenosoitus. Se järjestetään lauantaina 2. päivä syyskuuta. Tervetuloa myös sinne. Meillä on täällä tänään ohjelmassa puheenvuoroja, hallituksen kaato, mölkkyä sekä tasa-arvodisko. Ennen kuin me päästään meidän puheenvuorojen pitäjät lauteille, mä pyytäisin Anna Koskelaa tulemaan kertomaan tuosta mölkystä. Kuinka siihen pääsee osallistumaan? Moi, mä oon Anna. Tuolla on tommonen, näyttää ehkä vähän ankeelta, tommonen haloista tehty, 17 plus 1 halkoa, poliittisesti virittynyt mölkky eli pölkky. Täyskaatoa haetaan, se on tosi vaikeeta, koska toi painaa tosi paljon. Mutta että, voi olla, että olen minä, joka leikitän, voi olla, että joku, on joku muu, joka leikittää, mutta tervetuloa leikkimään. Ja sitten täällä tasa-arvodisko. Et hei, jalalla koreasti tasa-arvoinen hyvän meiningin puolesta rasismia vastaan. Ravistaa ja maailma ravistuu. Sonja Lindforsia lainatakseni. Kiva, kun olette täällä. Tulkaa Jora, älkää jättäkö mua yksin. Joukos poukos. Kiitti. Moi. Kiitos paljon, Anna.